terve taas kaikille tässä työmatkalla. Ajattelin tähän väliin jatkaa vähän tätä ilmestyskirjan tutkimista. Ja seuraavaksi jakeet 4-6 ja kuunnellaanpas ne nyt tällä kertaa vaikka tähän väliin sitten. Armo teille ja rauha häneltä, joka on, joka oli ja joka on tuleva, ja niiltä 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä, ja Jeesukselta Kristukselta, uskolliselta todistajalta, joka on esikoisena noussut kuolleista ja on maan kuninkaiden hallitsija. Hänelle, joka rakastaa meitä ja on verellään päästänyt meidät synneistämme ja tehnyt meidät kuningaskunnaksi, papeiksi Jumalalleen ja Isälleen, hänelle kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja vähän pätkäs tuosta alusta. Siinä tosiaan Johannes toivottaa 7 Aasian seurakunnalle armoa ja rauhaa, ja sitten myös Jumalan 7 henkeä toivottaa samoin, ja käydäänpä läpi mitä tuo tarkoittaa. Nimittäin eihän Jumalalla nyt 7 erilaista henkeä ole, uskoisin näin, että vahvasti viitataan näihin Jumalan hengen ominaisuuksiin tällä 7 niin kuin hengellä. Käydäänpäs ne tuossa läpi. Ja tämähän löytyy tuolta Jesaja 11 ja 2. Kuuluu näin. Ja hänen päällänsä lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herranpelon henki. Eli tuossa on noita, uskon, että se tulee tuolta tuo 7, Jumalan 7 henkeä. Eli noita ominaisuuksia, mitä pyhällä hengellä sitten on. Niin siihen viitataan tuolla 7 hengellä. Joo, ja sitten tuo seuraava jae 5. Ja Jeesukselta Kristukselta, uskolliselta todistajalta, häneltä, joka on kuolleiden esikoinen ja maan kuningasten hallitsija. Hänelle, joka meitä rakastaa ja on päästänyt meidät synneistämme verellänsä. No tuossa pätkässä, minkä soitin, se oli Raamattu kansalle käännös, ja siinähän sanottiin, että kuolleista nousseiden esikoinen, mutta ilmeisesti, jos olen yhtään ihan niin kuin kartalla, niin kuitenkaan alkutekstissä ei sanota siitä kuolleista nousseiden, vaan että kuolleiden esikoinen. Mutta ilmeisesti siinä sitten on haluttu vähän niin kuin selventää sitä, mutta toisaalta jos oltaisiin uskollisia alkutekstille, niin kaipa tuo kuolleiden esikoinen olisi se oikea käännös siinä, mutta se nyt vähän kiinnitti huomioon. Mutta se, että Jeesus on maan kuningasten hallitsija, eli täällä Jeesuksella on siis kaikki valta annettu taivaassa ja maan päällä, ja täällä ei niin kuin mitään tosiaan, vaikka tiettyyn rajaan asti paholaisilla on lupaa toimia, tai niin kuin annettu Jumalan siinä talutusnuorassa paholainen sitten toimii, mutta niin kuin kuitenkin Jeesus on kuningasten kuningas ja hallitsee kaikkia taivaasta käsiin. Ja sitten vielä tuo viimeinen tämän pätkän jae, niin ja tehnyt meidät kuningaskunnaksi, papeiksi Jumalalleen ja Isälleen, hänelle kunnia ja voima aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja siis sitten tähän niin kuin vielä semmoinen hieno, että kaikki kristityt, me olemme kuningaskunta yhdessä, tulemme vielä Kristuksen kanssa hallitsemaan, mutta niin kuin tämän mukaan periaatteessa tällä hetkellä jo tämä ilmestyskirjan mukaan, että hän on tehnyt meidät kuningaskunnaksi, papeiksi Jumalle ja Isälleen. Eli me olemme tämä kuninkaallinen edustajisto täällä maan päällä tälläkin hetkellä. Eli se on aika niin kuin hieno juttu kyllä, tämmöinen titteli. Vaikka se ei välttämättä siltä aina vaikuta, että kristityillä olisi tämmöinen kuninkaallinen asema, mutta Jumalan silmissä kuitenkin meillä on asema yhdessä Kristuksen kanssa hallita, tai semmoinen hallintavalta.